Tervetuloa kuuntelemaan Työnkulku iPadilla esitystä. Videolla esitetään projektin työnkulun vaiheet ja se, miten ne suoritetaan iPadia käyttäen. Aloitetaan tehtävän määrittelystä. Mieti jokin ilmiö, teema tai aihe, jota olet käsittelemässä. Sovita tuo ilmiö opiskelijoiden tai oppilaiden taitotasoon tai ikätasoon nähden sopivaksi ja muokkaa tavoitteet sen mukaiseksi. Pidä tavoitteet selkeänä ja esittele myös oppilaille. Ja sen jälkeen pääset pohtimaan työnkulun vaihetta. Ensimmäinen työvaihe monessa projektissa on tiedon kerääminen. Voit käyttää siihen Safari ja internetselainta, jolla haet tietoa. Poplet on ohjelma, jolla teet ajatuskarttaa eli mindmappia, ja näitä tietoja voit kerätä myöskin Pages-ohjelmaan, tai jos tarvittavat tiedot ovat numeraalisia tai tarvitset taulukoita, käytä Numbers-ohjelmaa. Kun tietoa on kerätty eri lähteistä, prosessoidaan tuo tieto jonkinlaiseksi esitykseksi. Keynote on sovellus, jolla teet diamuotoisen esityksen. Book Creator on enemmänkin multimediallinen vihko, ja voit toki myös esimerkiksi kuvata live-esityksen käyttämällä kameraa. Tiedon esittämisvaihe on tärkeä. Siinä opiskelija esittää oppimaansa ja tekee siitä jonkinlaisen videon. Sen voi tehdä käyttäen kameraa, jossa kuvataan, kun oppilas esittää omaa keynote-esitystä. Explain Everything-ohjelmalla voit viedä tuon keynote-esityksen siihen ohjelmaan ja tehdä siitä videon samalla lisäten erilaisia laserpointteriliikkeitä tai kynäkuvia. Jos sinulla on enemmän videoleikkeitä, iMovie-ohjelmalla voit koostaa siitä yhden elokuvan. Arviointivaihe on tärkeä. Siinä peilataan jälleen tavoitteisiin. Mietitään, opittiinko sitä, mikä olikin tarkoitus. Showbie-ohjelmalla opiskelija voi palauttaa tehtävänsä opettajalle. Opettaja voi tehdä merkinnät ja palauttaa sen takaisin uudelleen nähtäväksi opiskelijalle. Dropbox kuvaat jälleen pilvipalvelua. Voitte tallentaa töitä pilveen, josta opettaja saa ne helposti napattua itse joko linkkinä tai yhteisenä pilvikansiona. Siinä vaiheessa voi käyttää myöskin oppilaitoksen omaa sähköistä oppimisympäristöä, jossa työt palautetaan esimerkiksi Frontteriin, Moodleen tai mikä teillä onkaan käytössä. YouTube kuvastaa muita videopalveluita, joissa voitte palauttaa videoita, Vimeota, YouTubea tai muita mahdollisia. Opettajan arvioinnin lisäksi tärkeää on, että oppilas itse arvioi omaa työskentelyään. Oppilaan vertaiset arvioivat työskentelyä. Ehkä arviointivaiheeseen opetetaan mukaan myöskin opiskelijan vanhemmat tai sukulaiset, jolloin opiskelija saa runsaasti palautetta omasta oppimisestaan. Kun kaikki työt ja tiedostot on tallennettu sähköisesti laitteelle ja pilvipalveluihin, opiskelijan on helppo palata aiheeseen uudelleen esimerkiksi seuraavana vuonna, kun aihetta käsitellään tarkemmin ja laajemmalti. Kiitos kun katsoit, toivottavasti tämä auttaa sinua iPadin projektin työnkulun kuvaamisessa.